Rukous on luonteva osa kristityn elämää ja myös ihmisen elämää ylipäätään. Rukouksesta on monenlaisia vertauskuvia. Toisinaan tuntuu siltä, että rukousta verrataan kuin ostoslistaan, toivelistaan, joka sitten saatetaan Jumalan tietoon ja jäädään odottelemaan, toteutuuko tuo listaus. Minusta parempi vertauskuva rukouksesta kuitenkin on hengitys. Emme aina edes itse huomaa, kun hengitämme, emme välttämättä kiinnitä siihen erityistä huomiota. Rukous silloin, kun ollaan Jumalan läsnäolossa, on jotain samaa. Ei välttämättä huomaa, että saa olla Jumalan läsnäolossa, saa olla hänen huomionsa kohteena. Tulkoon sinun valtakuntasi -kampanja kutsuu meitä jälleen tänä keväänä rukoilemaan helatorstain ja helluntain välisenä aikana. Silloin saamme olla Jumalan läsnäolossa, erityisellä tavalla muistaa läheisiämme ja muistaa ihmisiä eri puolilla maailmaa ja ehkä jopa sanoiksi pukea sitä kaipausta, jonka sisällä me tunnemme, kun ajattelemme omaa elämäämme, läheistemme elämää ja ylipäätään omaa maailman maapalloamme. Niinpä kutsun sinut mukaan rukoilemaan tulkoon sinun valtakuntasi -kampanjan ajaksi helatorstaista helluntaihin.